Hello, me ollaan täällä, kuulkaas, nyt ruokailupöydän ääressä ja likkoja naurattaa. Täällä on muutakasvien nimet järjestyksessä. Saika, Janna, Lilja, Saana ja mummeli. Noi, muut ei halunnut tulla videolle mukaan, mutta me aloitetaan. Aloitetaanko me juomalla vai suklaalla? Suklaalla. Okei, eli pullavalla. Kuulostaa tosi semmoiselta, että ei apua yö. Kaikki on sanonut, että tämä on joko semmoista, että ei tykkää yhtään, tai sitten semmoista, mistä rakastaa tosi paljon. Joo, okei. Joo, sekin on tosi hyvä. Okay. Oletko maistanut sen? Siis olen maistanut. Mitä tuolla on, en kerro vielä teille, mitä siellä on. Osa mun katsojat tietää. Meillä on sitten samaan aikaan, ei saa ottaa. Joo. Ja mä haen muuten nyt veitten tuplaa varten. Saatte vaikka jo. Ei. Ei saa vielä. No niin, mä pistin jo suuhun. Oota. Älit. Jam. Yllättävän hyvää. Sama. Mä en löydä tästä mitään pullavaa. Mä löydän semmosen korvapuustin. No niin, no juu, se. Näin puolkattavissa. Tässä on vähän outo maku, mutta tää on hyvä, joten vaikka... Se on vähän... Niin. 4,5. 4,5. 4,5 tai 4,5, mutta tässä ei maistu pullavaa. Paljonko sä annat? Korvapuusti maistaa. Vitonen on paras ja ykkönen huonoin. Vitonen on paras. No, Saaka antoi 4 tai 4,5. Mm. Joo, enää... Mitä sä? Ehkä se on enemmän 4, koska siinä ei maistu pullavan korvapuusti. Joo. No niin, sitten... Mä annan kans 4, just sillä, että siinä ei maistunut... Siinä ei maistu pullava, mutta siinä myös, maistuu niin kuin joku pullamainen. Meillä on myös sitten tämä juomia, niin tämän jälkeen pitää nyt tällä. Nyt me otetaan tommonen suklaa. Mitä? Sittenkin tuut. Okei, hei, tonne sitten paikka sulle. Mä annan nyt tämän paussille vähän kohta. Joo. Noniin, Ronja vielä tuli. Ronja maistaa nyt pullavaa. Sitten kerrotaan, että se hyvää vai pahaa. Niin, se riittää. Maista, onko hyvä? Ronja tykkää, että on hyvää. Ronja ei tarvitse sanoa silleen arvosanoja kunnolla. Joo, ja meillä on nyt toi Townies Chocolate. Toi on, oliko se toi, mitä se on, salty? Se on... Toi... Se on... Suolainen toffee. Sea salt milk chocolate. Okay. Joo. Eli siinä on niinku toffeita ja merisuolaa. Joo. Jees, me ei olla maistettu tätä. Niin, mä oon maistanut, mutta siitä on niin paljon aikaa, että mä en ole ihan varma. Ludo tuli kans tohon hössöttään, että saako hän? Ei saa. Miksei? Ei, ne sai siis koiralle saa antaa maitosuklaat. Ne on saanut yhdet suklaapalat Rexin kanssa. Mulla on tuo niille semmosia omia herkkuja, niin voidaan sitten antaa. Joo, tämä on semmonen hauska levy. Hauska. Että, ei kun siitä hauska, että tässä on niinku erinäköisiä palasia. Toi on jo epäreilu. Ei, mutta no ei siitä nyt hirveen epäri. Voi, jos saa pienen, niin voi pyytää toisen isomman, koska tästä riittää. Haluatko Huukokin tulla maisteluvideolle? Mä pienen. Hai jakkara vaikka tohon viereen sieltä olkkarin pöydän vierestä. Älä, Rani, ota ihan vielä. Mä pienen palan. Saana jakaa teille niitä. Saana, mulle tätä. Mä jo menin maistaa. Mä oon tämmönen. Hätähousu. Sitten me annetaan Huukolle ensin pullavaa. Ei kun Huuko voi ottaa tämän, niin saa pullava myöhemmin. Anna sieltä pala, niin se syö jossain vaiheessa se. No ei anneta vielä nyt. Okei. Mä maistan nyt näitä. Siinä on sulle. Niin on Ronjalle. Mä otan kanssa semmoisen kunnon pala. Mä otin äsken pienen. Tää on. Hyvä! Ludo peittää ruokakuppiansa. Yksi täällä kolisi. Se yrittää tuolla pyyhkeellä peittää sitä. No ettei Rex mene syömään sen ruokia. Tää oli hyvä, mutta mun mielestä äsken oli parempaa. Tää saa tää on ihan ok. Tässä on joo, sama mulla. Vähän niinku daimrakeita. 2/5. Mä sanoisin 3. Mä haluan 3,5. 3,5. En tiedä. 3,5. Mitäs Huuko, tykkääkö sä? Jos et osaa sanoa 1-5, niin voit sanoa, että superhyvä, hyvä, huono. Tai ihan ok. Ne.
Huuko miettii, mitäs Ronja, tykkääkö? Onko hyvää? Tykkää Ronja. Joo, Ronja tykkää, on hyvää. Mä otan nyt suoraksi täällä. Mitäs Huuko sanoi? Se jäi vikaksi. Tykkäsitsää. Mä otan nyt Huuko tätä tykkää kans. Joo, me otetaan tota Nokian Panimon Amazing Apple, eli Apple. Tota... Oho, ota sieltä, anna lukia ja paperia. Siellä oli vähän happoja. Anna Lilja toinenkin paperi. Noin, Saana jakaa tosta. Älä ota vielä, otetaan kaikki samaan aikaan. Joo, kiitos. Sieltä vähän kuohu. Joskus on ongelmia noitten Nokian Panimon limpsojen kanssa, että niissä on noita happoja aika paljon. Mutta tota, kannattaa olla varovainen niiden kanssa. Me tehdään sama nyt sitten tuon mansikan kanssa, tavataan tosi varovasti. Mitä sä kerroit sen? Noniin, ei ne mitään kuulu. Ette te mitään kuulu siellä videolla, että... Noin. Sitten Janskulle eli Jannalle. Mä en oo saanut vielä, eli mulle kans. Juu. Yksi mitta vielä. Mulla tuli mieleen, että noi sottilasit on tosi hyviä tähän maisteluun. No niin. Joo, mut kun tän juo kokonaan. No niin, ytte, nyt. Tosi raikas. Raikas. Tää maistuu kesältä. Maistuu tosiaankin kesältä. Ajatelkaa, niinku semmonen kuuma kesäpäivä ja hirveä jano ja sit meet ostaan tämmösen. Tää on oikeesti hyvä. Mä sanon 5. kans, Lilja sanoi vitosen, mä annan kans 4,5. Siis siitä äskeisestä suklaasta, kun oli niin. Nyt johonkin hampaan väliin tai sinne taakse. Niin semmonen krokanttipala. Se oli niinku melkein pelkkää suolaa. Mitäs Janna, mitä tykkää? Ronja tykkäs kans. Ronja tykkäs. Superhyvä oli Jannan mielestä. Mitäs Huuko? Oliko hyvää? 6/6. 6/6. No niin, se oli todella hyvää. Sitten. No niin. Sitten. Ota Lilja tää siihen suklaalle. Voidaanko ottaa näitä? Oho, kuvattiin kattoo hetki. Joo, me voitais tommosia maistaa. Mä sit editoin tän videon. Ei verran rahaa, mutta mä haluan editoida. Niin, pinballseja. Nää on ihan sikahyviä karkkeja. Me ollaan maistettu näitä, mutta näitä voi nyt aina. Mä näytän vielä hetken. Eli nää on näitä Maoamin tämmösiä. Ja koska me lapsia on 9, mä en laskenut monta näitä, 2, 4, 6. Tästä tää yksi olisi riittänyt, mutta tota, noin saa sitten syödä sen toisen. Kaikki saa nyt eri värisiä, mutta ei se haittaa. Saadaan nyt pussin vaikka kesä, kun tulee. Eli meidän raadista puuttuu Jarkko, Riku ja Lauri. Kaikki muut tuli raatiin mukaan, arvostelee. Arvostelemaan mummullekin sitten yksi. Ronja pisti jo suuhun, ei haittaa. Ronja maistelee jo. Tämän jälkeen taas sitten. Voit laittaa suuhun. Kyllä tämän voi laittaa suuhun ja maistella. Mulle tuli keltainen. Mullekin. Janna sai kotiksä. Tässä on ihan kunnon puraskelemista. 6/6. Janna tykkää näistä tosi paljon. Ihanan kirpsakka tää keltainen. Semmoinen... Sitruunainen sapu vivahde siellä. Ja sitten on vähän niin kuin purkkaa söis. 4,5/5. Lilja on tuon 4,5/5. Mitäs Ronja tykkää? Oliko hyvä? Ronja nyökyttelee. Mitä sanoo Huuko? 5/5, koska näin on niinku liian makeita. Huuko sanoo 5/5. 5/5, koska ei ole liian makeita. Joo. Entäs Janna? Taas, nyt taas joku 6/6. 6/6 tuli Jannalta. Mummo antaa 4. Ei ole mummun suosikki. Tää ja sen jälkeen taas juoma. Minttu tupla. Minttu. Ja jaetaan se niinku 10 osaan. No mummo saa. Ne patukat. Laitan tänne paustille. Siinä on Jannalle, saiks sä sen toi? Noniin, onneksi meillä on editoija täällä. Älä syö vielä vaikka. Mä otan yhden. Janna sanoi, että toi pinballsi oli ihan sika hyvää. Niin. Niin, maistaa. Juu, Janna, onko siitä 6/6? Minttu tupla. Ihana minttu tässä. Tuosta ja me pistetään tollain, niin pojat tietää, että mikä on mitäkin. 5/5. Eikö sä halua syödä sitä loppuun? Etkö tykännyt? 6/6.
Kenen tää oli? Eikö se on pudonnut? Ronja tykkäs, mutta ei halua syödä loppuun. Jarkko, onko sulla lupalla videolla on, jos haluat? Siinä on Jarkko, meidän 16V kölvi. Menkää tilaa sen kanavan. Rähinän poika on sen kanava. Mä syön tämän Ronjan lopun. Ja nää muuta. Mitäs me sanotaan tosta arvosteluja? Kolme kautta viisi. Mitäs Janna tykkäsit tosta? 6/6. Janna tykkäs tosi paljon 6/6. Mitäs Huuko? 7/7. No niin, nyt meni jo 7 Huukolla. Nyt mä maistan tämmöstä. Jep. Ja mä annan siitä. Mä annan 3, koska jotenkin se vaan ei ollut mun makuun niin hyvä. Mäkin annoin 3. Tai silleen toi on hyvä, mutta en mä sitä ehkä ostaisi ainakaan hirveen usein. Niin en mäkään. Mä silleen ite ostaisin, mutta jos joku muu ostaa. Toi cream soda, meillä on nyt toi iso. Sitä on, se on ilmeisesti limited edition, eli rajoitettu. Mulla on tässä rajoitetun ajan tää iso tölkki. Sitähän on tommosena 0,3. Saanut mulla tuossa äskeisessä ja se, että mä ite ostan, ei oo pakko olla tässä, sä oot kuitenkin niin Saaka sanoi, että tupla laku, ei kun tupla minttua et ostais ite, mutta syöt. Joo, kenen toi on Saaka? Ei puhuta päällekään, mutta tässä videossa ei oo järkeä. Ne se Huuko, sä et haluu, okei. Tää on haittaa, sitä saa kohta maistaa. Yritetään olla sillä, että ei puhuta toisten päälle, muuten se kuulostaa sekavalta. Tää tuoksuu tosi hyvältä. Mm. Tuoksuuko kermaselle? Heti kun avasi tämän pullan, niin tuli semmoinen ihana kerman tuoksu. N, Y, nyt. Kermalle tuoksuu tosiaan. Tää oli muuten yllätys, että tää on limpsan välistä, koska mä kuvittelin. 5/5 tuli Ranjalta. Mä oon kuvitellut, että tää olisi semmoista sameeta. Niin. Mä en oo koskaan kaatanut lasia. Eiku tää maistuu hammastahnalta. Hammastahnalta? Tää maistuu kermavalkalta, mut silleen ei yhtä hyvältä. Maistuu vähän. Okei. Paljon sä oot? Lili antoi. Mä annan 2,5. Liljalta 4,5, Saakalta ja Saanalta 2,5. Mitäs Janna? Tykkäsikö? Janna ei paljon tykännyt. Mitäs Huuko, tykkäsikö sä? 5/5. Okei. Mulla tää on semmonen, että mä en osta tätä, koska mä en niinku... Mä pystyn juomaan, voisin juoda, mutta niin en osta, niin mä annan 2. Mulla vaikka lahjaksi, kyllä mä sen joisin itse. Mutta ei niin. Itse niinku osta, ei oo niin hyvä, että itse viitin. Niin, että hyllystä valtteri. Et jaksa olla, okei, selvä. Meillä on vielä 2 juomaa sitten. Täytyy muistaa sitten tunne laittaa siihen. Meillä on nyt seuraava tupla, tämmönen double layer maple syrup. Ei toi on se vaahterosiirappi tupla. Sä voit leikata. Joo, illalla pääsee suihkuun. Mä otin meillä suihkuun. Täällä kysyttiin jo suihkuun, mutta mä sanon, että menkää illalla. Siis se on ihan semmonen vapaaehtoinen kiva harrastushetki. Suihku. Kiva harrastushetki. Joo, siinä on Huukolle, Saakalle, oho anteeksi, Jannalle. Mitä tää on sisällä? Siinä on vaaleita jotakin ja vaahterasiirappia. Sitä mitä mä alan laittu lettujen päällä. Joo, hyvä. Me pitäis nyt olla sillä, että ottakaa noita kunnon kokoisia noi pojat. Ne on jo saanut jo ton puolen porukka. Mä otan kans tämmösen... Eikö mä oon tänne tämän? Aa, okei. Okay. Eli tää on tosiaan sisältä tämmöstä. Minä kittiin jo. N-yhteen. Toi vaalea tossa on niinku hyvää. Mut sit toi vaahterasiirappi, se on semmonen jännä maku. Sitten ei oikein tiedä, onko se hyvä vai ei, mutta sitä pystyy kyllä syömään. 7/7. Janna tykkää tosi paljon. Janna on tupla tyttöjä näemmä. 1,5/5. Saana ei tykkää. 1,5/5. Liljalta 1,5. Samaa. Saakalta 1,5. Mitäs Huuko tykkäsitte? Ei ole niin hyvä. 1/1 tuli, eli 1/5 Huukolta.
Mä annan kans kakkosen. Ei kun mä annan kolmosen, mä pystyn tätä syömään, jos mulla on suklaahimo. Mutta en osta kaupasta, äläkä ilmaile siellä mummulle. Ei kun, jos otan nyt juoma. Nyt seuraava juoma on Sweet Strawberry. Eli toi... Makean kesäinen mansikkalimonaadi. Tää on aivan ihan. Avaa paperin yläpuolella, jos kuohuu. Tää on, nää on kivan näköisiä nää törkikin näissä. Ja kivan värissä on ollut. Juu. No niin, toi ei kuohunut. Se oli vain se. Joo, sä saat. Joo, sä saat kohta maistaa. Tuota, sä voit vaikka heti maistaa ja sit huudella meille, että tykkäsitkö. Tämäkin. Noin. Tuoksutan tätä. Hyvä, että huuka? Joo, se on huukolle se. Oh, ihanalta tuoksuu. Ja toi on Saakalle. Tuoksuu mansikalta. Mm. Ja toi on mulle. Ja mä tiesinkö sä, että tuoksuttamit he ei oo sanat? Tuoksuu päivältä. Mä. Noni. Noni, maista taas. Tääkin on tosi kesäinen, ihan sika, ihan ihana, raikas. 5/7. Tosi hyvä. Tää on. 5/5. Niin on, mun mielestä kans 5/5. Ihan just tämmönen kesäjuoma. 7/7. No niin, 6/5, 7/7. Mitäs Huuko, onko? 9/9. No niin, Huuko antoi 9, todella hyvää. Meillä on 2000 vielä, 3. Meillä oli muuten Minttu Daimi, mutta mä söin sen. Se on muuten ihan sairaan hyvää. No se ei ollut sillä mun mielestä hyvää, kun se Minttu oli vaan siinä suklaassa. Mä olisin halunnut, että se olisi ollut siinä krokantissakin. Nyt katsotaan tämmönen kuin double white nougat, double layer, eli valkoinen nougat, vähän niin kuin Milky Wayssa. Sitten toi jälkeen on tää ja sitten on mun. Joo, meillä on sitten tosi hyvä tuo viimeisenä. Ei kerro, mä yritän olla möläyttelemättä. Onko sä maistellut? Mä en oo ikinä maistellut, mä en tiedä, mä oon pullollisen maisto. No varmaan tykkäätte, on sitä mieltä. Tää on hieno pullokin. Onko tää puu? On. Ainakin Prismalossa. Prismassa se oli siellä hyllyn päädyssä limpsojen lähellä. Nyt taisi mennä vähän paksua ja ohutta, se on nyt ihan sama sitten. Jaetaas tosta. Tossa Huuko. Onks tää se, mitä Saaka ei halunnut syödä? Mä syön. Finun sulle ja tolle Jannalle sit toi. Noniin. Eli siis täältä näyttää jo. N yhteen. Nyt. Eli mun pitää pistää tää. 9/9. Mä tiedän, että tää on hyvää, niin mä voin laittaa ne samaan aikaan suuhun. 9/9. Janna on semmonen tuplatyttö, että tää on todella hyvää. Janna huuteli 9/9. Ja... Minä saan täällä sanon, että 4.5/5, koska no ei oo ihan 5 niin arvoinen. Tää on tosi perinteinen hyvä. Tupla on tietysti se paras. Mm. Tämä maistuu aika paljon siltä, että 4.5. Mm. No niin, Mika. Mitäs Huuko, oliko hyvää? Hyviä. Tämä on 1000/1000 Huukolta, eli todella hyvää. Mika, tuote. Mutta noita vielä arvoisella. Janna ei sanonut. Mitäs Janna tykkästä? Ei kun Jannahan sanoi kyllä, että tämä oli, oli hyvää. Janna on tuplatyttö. Sano, tämä on toiseksi viimeinen tuote. Tämmönen. Kanes. Soudapokka. Kanes. Sour Strawberry. Eli, kirpeä mansikka. Tuoksuu ihan sika hyvältä. Nice. Joo, kaadetaan. Tuutko Ronja maistaa viimeistä limpsaa? Tänne tuota yksisarvistuomalta. Okei, okay. Ronja ihan. Tää näyttää joltain yksisarvistuomalta. Hups. Oho. Voi mummas, tuossa on paperia. No niin, täällä on Jannan kippo. Kaada siihen kippo. Ja sitten on Saagan seuraava ja mummon on viimeinen. Tää on Jannan. Ei Huuko saada vielä. Okei, Huukokin on vielä saamatta. Hyvin, toi oli Saaga. Mutta Ronja, eikö mummo, pitäisikö soittaa tää Ronjan, et se ei kaada? No mä otan ton Ronjan, kun Ronja kerkeää sitten myöhemmin maistaa. Noin. Näyttää tältä yksisarvisjuomalta. N, Y, T, nyt. Oi,
ihana. Tää on ihan karkkia. Tätäkin, no, tää ei kyllä voida tätä. Tätä, mutta tää oli tosi hyvää. Tää on 3.5. Mä annan 3, koska ei oo mun juttu, mutta voisin kuvitella... Voisin kuvitella, että kuumana kesäpäivänä haet kylmästä hyllystä tän ja jaat sen kaverin kanssa, niin todella niinku semmonen ihana. Mä sanon 4. Tää on 1000. Janna tykkäsi ihan älyttömästi tästä. Toi oli Jannan suosikki. Mitäs Huuko tykkää? 1000. Mutta hei, löysikö kukaan siitä sitä mansikkaa? Mä löysin! Siinä oli enemmän semmoinen karkkimainen. Siinä oli semmoinen pieni mansikka. Okei, joo. Että siellä maistoit mansikka. Siinä mansikka. Vahvumaus oli enemmän. No niin, sit joo. Viimeinen tuote. Se on purkkaa. Joo, Sylimaksin muumipurkkaa. Tän pussin mä muuten sain tuolta Sinimarjukalta, kun mä sain sen yllätyspaketin, niin siellä oli toi. Ja mä päätin sen jättää tota meille sitten. Tuutko sä maistamaan tätä limua? Joo. Päätin tota jättää meille tota maisteltavaksi. Purkkaa. Tuutko sun hyvältä? Mä mulla syön. Purkkasit sen jälkeen. Onko tää Oliko Ronja muuten hyvää limpsaa? Joo. Ronjakin tykkää. Tän näköinen. Ihan valkoisia. Oliko ne kaikki saman värisiä? Joo. Taas tuottaa. Tää on oikeesti hyvää. Tää on semmonen. Mikä siinä purkassa? Lukiko siinä hedelmä vai mikä siinä on? Mansikka. Luki? Mansikka. Mm. Ai se oli mansikan makuinen. Joo, ihan. Ja tosi hyvä ottaa näiden maisteluiden jälkeen heittää purkka huiviin. 4/5. Me voitais kohta huutaa noin pojat maistelee noin ilman video ja kertoa sitten, että mitä ne tykkäs. Mä sanon siis 4/5. Saanko sanoa 4.5/5, mitä Huuko sanoo? 1000. Huuko tykkää tosi paljon. Janna näyttää peukkua. 5/5. Ja Lilja sanoo... Ronjakin näyttää peukkua. Lilja sanoo 5/5 tai 4.5/5. Okei, 1000/1000. Jee, Ronja on ihan innoissaan. On tää ihan hyvä purkka. Mä annan sittenkin 4/5, koska tässä lähtee tosi nopeasti makuun. Niin muuten lähtee. Että se alkumaku on ihana, mutta lähtee häviä. Mutta tässä on ksylitolia ja se on se ykkönen tässä. En ehkä ostaa tätä, kun tästä lähtee niin nopeasti. Nyt me sanotaan heippa ja me mennään pojat käsketään tänne. Noniin, siinä oli meidän kaikki maistelut tältä. Et saa olla videolla. Jos te haluatte kakkososan, niin sit kertokaa meille kommenteissa, niin muun muassa on meille herkkua ja me maistellaan. Niin. Mm. Ja hei, kertokaa myös, mitä te haluaisitte, että me maistellaan. Jos teillä on jotain ehdotuksia, niin otamme vastaan, niin että mummon rahapussi kestää. Ja kertokaa myös, mitä muita videoita me voitaisiin tehdä yhdessä. Joo, ehdotuksia otetaan vastaan. Heippa! Tähän heippa! Me ei saatu noita poikia nyt arvosteleen noita juttuja, mutta niin. Lauri ei tykännyt mistään limpsoista, oliko näin, että mikään ei ollut hyvää. Lauri tykkäs cream sodasta, mutta tämmöstä. No hyvä, että oot sillain puolittaa. Mutta Saanat editoi meille tämän videon ja kiitos. Moikka!